area. Ja mä pelaan jonkunkaan. Oi saakeli! Noniin, hei. Pelataan nyt Pixgeria. Ton delfiinin kanssa. Sä menet teillä. Joo. Mene. Kyllä mä speedrunaan, mä säikähän kohta, sieltä tulee jostain nurkan takaa. Hyi se tulee! Se on sun takana! Se on sun takana! Mene! Mä läpäsin. Mä ootelen sua. Mistä toi tuli? Mistä hän tuli? En mä tiedä. Missä? Missä siellä? Mun. No niin mennään. Mene. Se tulee, se ryömii. Mitä? Mä en oikeesti tiedä. Juokse! Niin täysin kun jaloista lähtee. Se on ihan meidän pyllyssä kiinni. Hyi saakeli! Huh. Tässä oli tämä. Ja tämmönen apina tulee tää kotiovelle. Joo. Jos et tilaa. Noniin. Ja. Sois. Hei hei.